Näkiköhän kukaan? Kohta saa taas kuulla, että tää on Urho Classic eikä mitään alppihiihtoa. Toi rinne olisi Iivonkin pitänyt nöyrästi aurata. Auroissa on muuten vaihdettavat kovan metalliterät. Ne kyllä purisi tohon jäähän. Tai raspi. Sillä voisi tasotella isommatkin kiharat tiestä ja Lingolla saisi sen mökkitie auki minuutin. Pakkonen! Nytkö tapahtuu? Kyllä, nyt tapahtuu. Talvella tienhoito on hieman erilaista kuin vähälumisena kesänä. Akko Suomelta aurat, lingot, raspit ja mitä vielä. Akko Suomi, tekijän kauppa. Tervetuloa.